aloittaa video tähän Luikipoi. Tilatkaa Kala 85 ja täällä on YKK 4 tiimiä. Ja täällä on myös Jeppestä. Eli ton lempinimi. Ja ton lempinimi. Ja Miumau-merkki. Oskari YT. Käykää tilaa. I'm Tankki Pro 6. Ja nyt... No, ja toi on mun kaveri. Ja nämä kaikki on mun kavereita. Ja nyt mennään. Mä lasken 30. Yhteen nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Käykää siellä siis Miuma-merkki, Oskari YT, käykää tilaa ja Kala 85 on mun toinen kaveri ja nyt lähdetään. Ei ole ketään. Missä ne voi olla? Tuolla. Missä? Yksi tiimistä löydetty. Eikö puolikas yhdestä tiimistä? Sitten toinen vielä siitä tiimistä. Tämän jälkeen 3 tiimiä, kun 1 on saatu. Tää siis kirjastossa. Ollaan Ja nämä kaikki mun kavereita täältä saattaa olla 1 tiimi ja 1 tiimin puolikas. Ja sitten... Mihin ne meni? Oikeastaan on vaikeeta ja hauskaa. Yksi on mutta siellä lasten osasalla. Tää on piilosta. Kato tuolla. Missä? Aapo? Aapo. Ja Aapo jäi. Onks kaikki ei. Jeppe. Ei. Jeppe, missä on Jeppe? Jeppe on pakko olla täällä jossain. Missä mun kaverit? Kaveri. Väinö. Väinö. Väinö, Jeppe ei oo vielä löydetty. Mä pidän... Ei. Ees. Jos joku haluaa olla apuri, nostaa käden ylös. Jos joku haluaa olla apuri, nostaa käden ylös. Ei se ole. Ei oo apuri. Okay. Väinö, tuu munkaan. Kuka sun pari oli? Eli jos. Yritän jos lakit. Jalat. Joko tossa. Kuvaan. Missä ne voi olla? Hei. Elias. No niin sit Jeppe sitä jostain. En. Ja samalla kerro. Tää piilossa sä kerrot. Eikä siis aivan mitä.
nähnyt mua. Nyt käydään. Mä haluaisin Päinön mukaan. Mennään. No kuvataan tälleen, niin tää Jupessa on parempi katsoa. Missä voi oikeesti olla? Sitten kun ollaan löydetty vika, mä palaan sinne paikalle, missä aloitettiin. Missä voi olla? Annetaanko me sulle vihje? Annaako pikkuvihje? Okei. Se ei ole ainakaan täällä. Sinä missä kävelet, niin se ei ole ainakaan täällä. Oikeesti. Aini tulee mukaan mun kanssa. Olkaa elit. Ai mikäs? Ai mun jalka. Jalat on ihan... Ei ainakaan vielä. Sitten. Miten en löydä? Mä ollaan siis taas täällä. Jos sieltä nyt on... Se oli tässä, niin mä olin tuolla. Nyt mä olin... Missä se voi? Ei kai se on. Jos on tuolla. Ei oo. Missä? Jeppe. Palataan alkupaikalle. Kyllä vielä tsekkaat, onks kaikki. Nää hienoa piirroksia. Te voititte. Näytkö? Näyt. Sä et edes kuvannut koko video. Hyvä se. Ei, mä saan vieläkin kuvata. Ja sit pitää hakea kaikki alkupaikka. Seuraava kierros. Ota, pitää katsoa joku äijä, kun tuli alkupaikkaan. Jankku alkupaikkaa. No niin, me vedetään seuraava kierros. Tässä alkaa sattua mun jalkoihin, tää on niin kova tää lattia. Se mitään veto. No tää sattuu mun jalkaan. Sitten mennään.